Hei vaan kaikille ja tervetuloa uuden Sims-haasteen pariin. Mun läppäri on tällä hetkellä aseteltu mustavalkoiseksi, eli mä en näe mitään värejä. Muistatteko vielä, kun me tehtiin Bella White-niminen simi mustavalkoisella näytöllä? Siitä tuli aika kaunis tapaus, sanotaanko näin. Nyt me rakennetaan hänelle talo samalla tekniikalla. Värithän ovat kaikki kaikessa ja varsinkin sisustus ja kaikki nämä tehdään aivan värien mukaan, että tää on nyt tosi mielenkiintoista, koska mä en näe mitään värejä. Miten sä rakennat hienon, kauniin talon sillä, että sä et näe mitään värejä? Kaikki on mustavalkoista. Tontin piirteitä, tää voisi olla, että täällä on nopea netti, tää on koirien suosiossa ja täällä vähän kummittelee. Siinä meidän tontin piirteet. Minkälainen talo me tehdään? Tehdään aika pieni. Hei, mä tiiän. Tehdäänkö semmonen söpö, että siinä on niinku semmonen sänky on vähän niinku parvella? Saisinkohan mä tehdä semmosen? Se olisi tosi söpö. Musta tuntuu, että mä teen aina tämän muotoisia taloja. Tulee tommonen. Ja sitten tähän tulee se parvi. Eli tossa ei saa olla kattoa. Sillä me tehdään tonne se parvi. Ei tota ei saa olla. Okei. Jos tehdään näin. Ja sitten tosta poistetaan toi. Ei. Miten mä teen sen? Mihin sä teet sitä? Nyt keskity. Ei, nyt se meni jonnekin ihan taas hornan tuuttiin. Ei. Yes. Vähän mä oon hyvä. Nyt siinä ei oo tota. Jee. Ja sitten, jos mä teen siihen näin. No niin. Ja nyt me halutaan tostakin toi pois. Kiitos. Nyt meillä on tuolla parvi. Meikä osaa. Meikä hoitaa. Kattokaa nyt. Okei, I can do this. Musta tulee kuulkaa vielä builderi. Ei, tästä tulee hieno talo ja sit mä en oikeesti tiedä, minkä värinen tästä tulee. Voi hanuri. No ei nyt noin pitkään. Hei, nyt sitten. Katot ei tykkää minusta. Ne ei siis ikinä tykkää musta. Niillä on aina joku oma ongelmansa. Näin päin, hyvä. Hei, tehdäänkö siitä vähän pyöreämpi? Vähän. Tämmönen pyöreä talo. Tää on tosi outoa, kun mä näen tän niinku mustavalkoisena. Tässä ei niinku mitään järkeä. Tää on vähän tämmönen laatikko. Mut kun sisältä se on hieno. Onpa jotenkin hassua katsoa tätä, kun mä en niinku hahmota. Tonne vois laittaa joku keittiön tai jotain. Mä en oo ikinä tehnyt tämmöstä parvea, mut mä oon aina halunnut. Ei, mut me halutaan kevyemmät, me halutaan joku tosta tommoset. Bella White ei tee mitään, joka ei saa näkyä naapureille. Ja mut sänky on ylhäällä. Pitäisikö käyttää ihan läpällä tämmöstä? Ei, mutta me voitais käyttää sitä myös takapihalle. Jos me tehtäisikin tänne pieni terassin poikane. Hitsi, se on iso ovi. Toi on hyvä. Oikeesti mä en kestää. Mä tarkistin, niin me tehtiin Bellasta nyt siis musiikin ystävä. Ja se haluu isot sukujuuret. Joten meidän täytyy tehdä todella tommoinen niin kuin lemmenpesä tosta parvesta. Ja sitten niin kuin musiikkiin. Joo, tää on meidän plääni. Eli musiikki, niin tavallaan voi olla vähän semmoinen moderni meininki, mut sitten ei liian moderni. No jos tehdään semmoset aika neutraalit värit, ja sit muutamia kivoja sinisiä väripilkkuja. Vähän niinku mun kämppä. Kuulostaa hyvälle. No ehkä me mennään tollaan, se varmaan aika turvallinen valkoinen sävy uskoisin. En tiiä. Tavallaan mä haluaisin hirveästi käyttää noita. Silloin me tehtäis tästä. Joo, nyt mä tiedän. Me tehdään vähän semmonen New Yorkimainen asunto. Koska tossa on parve ja kaikkea. Niin mehän silloin käytetään näitä. Eli tästä tulee mustaharmaa valkoinen asunto, jossa on niitä väripilkkuja. Ja vähän semmonen niinku... No just semmonen, tiettäkö, New Yorkimainen. Ei, mut sit meidän tarvii kyllä vaihtaa nää. Ei nää voi olla tämmöset rautahuiput. Onks toi vähän kolkko? No ei välttämättä. Ja sit tosta tommonen tumma versio. On toi aika. Mut siihen laittaa, tiettäkö, kasvei. Niin siitä tulee ihan kiva. Onks tää nyt sit vähän random toi iso ovi? Ei, mut se vaan pitää vaihtaa mustaksi. Mikäköhän näistä olisi musta? No toi on aika tumma. Miksei toi osu tohon kattoon? No nyt ainakin osuu. Hei, tästä tulee aika raskas talo. Miten me saadaan siitä kevyempi? Sitten siihen voi laittaa semmoseen puoliseinämeiningin. Joo, tuisiko yhtään kevyempi olo tästä talosta? No ehkä vähän.
Se on ihan niinku kuin kasvot. Talon väri, väritys. Voihan hitsi. Tää meni nyt pilalle varmaan sitten tässä kohtaa. tää on joku kiva. Mutta kun tiettekö, arvokkaa kukaan ei ole käyttänyt tätä ja kertaakaan, niin ei mitään tietoa, minkälainen tää oikeesti on. Onkohan tää tosi raskas. No ei, mutta tästä tuli nyt tämmönen vähän hevimpi talo anyway. Voi hyvänen aika. Mulla ei mitään tietoa, miltä toi näyttää. Tähän semmonen hieno tiiliseinä. Ei näin näytä miltään, kun ne on harmaita. No niin, me valitsemme tämmöisen muotiseinän ja me otamme väriksi tästä tämmöisen. Mieletöntä. Tai pitäisikö se olla enemmänkin tällä seinällä? Tai no miksei molemmilla. ja sitten täältä joku vaatimaton sievä, tosta tommonen. Mä en mitään tietoa minkälaisia nämä on. Mä voin valitsen näitä tummia sävyjä täältä. Ja sitten keittiöön tulee laatasta joku kiva. Joku kiva laatta. Mikä on kiva laatta? Laitetaan täältä joku tämmönen. Joo. Hyvä! Sitten laitetaan hei lattiat. Me laitetaan... Ei mulle taas mitään tietoa näistä. Me otetaan tämmönen vähän tummempi marmorimeininki tänne. Mietitään nyt hetki, mietitään nyt hetki. Tai ehkä me laitetaan kastanjapuulattia. Ei, se on sit joku punainen. Tää on ekoteko jalopuulattia. Otetaan tästä... Tommonen. Pitäisikö se olla toisinpäin? Joo. Parempi se näinpäin jo. Sitten laitetaan sitä tänne uloskin. Tämä on jännittävää. Nyt hei, meillä on niinku kaikki tommoset. Hei, mut me ei värjätty tota perustusta. Laitetaan tästä tommonen. Jos joku sanoo, että tää ei ole vielä raskas talo, niin nyt se ainakin on. Ai niin, tohon piti laittaa jotain kivaa tapettia. Noin. Mä toivon, että se on joku semmoinen vähän neutraalimpi sävy. Sillä mennään. Ja sit me tehdään sen makkari tähän näin. Mikä sänky on niinku semmoinen houkutteleva? Tää on aika kiva. Toi on aika pehmeä ja tommonen mukava. Ja kun se on nyt tumma sävyinen, niin eikö sillä mennä? Joo. Se on hyvä se. No siis tää on yksi mun lemppareista. Mutta tää olisi joku aika cool, tämmönen kauneuspöytä. Ei me semmos laiteta. Mä laitan tämmönen hieno pöyti. Toi on niin hieno peili. Kattokaa nyt sitä, jos se menisikin tänne. Tää on vähän tota mennyt rikki tää talo. Ihan inase vaan. Tänne tulee vähän rokkimeininkiä. Sitten mä haluaisin semmosia neonvaloja. No ne on varmaan ite valoissa. Joo, just jotain tämmöstä. Hei, tästä tulee hieno talo. Kyllä, musiikin ystävä. Hei, tonne tulee nyt hylly. Hylly, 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 hylly. Virheetön, tommonen. Niitä laitetaan kulkaas tohon ja sitten... Joo, joo. Ai vitsit, mä oon fiksu. Aina välillä. Testissä. Kattokaas näin. Joo, se toimii. Siellä on meillä kitara. Laitetaan sinne kaikki nämä värit. Mä en tiedä yhtään, mitä väriä nämä on, mutta vähän on kivoi. Sitten me laitetaan sinne vielä kasveja. Ne on vaikka tekokasveja, niin kukaan, kenenkään ei tarvi niitä hoitaa. Siis tiettäkö, kun mulla on tosi hyvä fiilis tästä, ja sit mä vaan tiedän sen, että tää tulee olemaan aivan kamala, kun me laitetaan värit päälle. Ja mua ahistaa se nyt jo. Hei, mietitään tota makuuhuonetta vielä vähän lisää. Jossain vaiheessa mut tehdään nyt keittiö. Keittiön suhkot nopee tehdä kuitenkin. Ish. Perun sanani, ei se olekaan, koska nythän täällä ei näe mitään. No me tehdään tämän värinen keittiö. Ärsyttää ihan sikana, jos tää on nyt joku kakka. Käytetään tommonen uuni tuo. Ja sitten me laitetaan tämmösiä tänne. Ja sitten me laitamme palohälyttimen tänne, koska kuitenkin joku polttaa sen saakelin ruuan pohjaan. Niin. Mikro voisi olla vaikka tossa. Mä en kauhean useasti kyllä mikroi näihin laita, mutta nyt siihen tuli semmonen. Ja sitten me halutaan tonne käsipyyhettä. Say that you love me, fool me, fool me. Noin. Voitko niinku mennä siihen, mihin mä haluan sun menevän? Ole siinä. Siinä on hyvä. Noin. Nyt on pieni söpökeittiö tuossa.
sinne voisi laittaa maton, niin sit se ei olisi ihan niin kolkko. Joku tämmönen pyöreä, kiva. Toi on varmaan kiva värinen. Sitten mietitään hei tää alakerran huonejako, meininki. Toi olisi ihana pitää auki naisena, niin jos sit vessa tulee tähän. Semmonen tuli siihen. Me poistamme tämän. Nyt siinä on tuolla. Joo. Tää on itse asiassa aika hauska. Mitäköhän me keksitään tonne? Tommonen salahuone tuo ylhäällä. Mä toivon sydämeni pohjasta, että tää on kiva väreistä. Tonne nyt tulee pensasta. Pensasta, just. Siihen tulee tommonen ja... Noi, eihän se tuu läpi. Ei tuu. Kattokaa! Siitäkin tuli ihan söppänä. Okei, tää on nyt jännää. Meidän talo on siis nyt valmis. Se näyttää tältä. Mä tein tänne pienen takapihän. Tossa on koiralle tommonen, että voi mennä. Ja sitten tässä on tommonen ulkopaljumeininki, tommonen jacuzzi-meininki. Sitten täällä on vähän tämmöstä kasvia. Mä ihan hirveästi jaksanut tehdä tätä ulkopihaa niin hienoksi. Anteeksi hirveästi. Sisältä se näyttää täältä toistaiseksi. Tälleen mustavalkoisena. Tässä on niinku vähän kaikkea tapahtumassa. Tuossa on niinku tommonen äänipöytä. Tuolla on kitaroittua ylhäällä. Sitten tuossa on tietokonetta, tietokonepöytää. Sitten tässä on lamppu. Ai niin, meillä ei ole valoi. Hei, täytyy tota valaisimia laittaa ehkä. Tonne, vessaan. No ylhäällä on noin, se ei tarvi muuta. Mut sitten tohon olkkariin voisi ehkä laittaa jonkun toisen. Laitetaan sitä, no laitetaan toi. Laitetaan ton värisenä. Joo, okei. Eli se näyttää tältä. Meidän keittiössä on koiraruokapaikka. Mä oon muistanut sen. Joo. Sitten tossa on niinku tolleen. Sitten mä laitoin tonne vielä tommoset loisteputkivalot. Mun mielestä aika kiva. Tosta keittiöstä tuli ihan tommonen simppeli ja nätti siro. Tossa on koiran nukkumapaikka, jos semmonen on. Ja sitten... Tuossa on vähän hyllyä, sitten on telkkari. Mä olisin halunnut tuohon sen, mikä se on se lisäri, jossa tulee se iso TV-juttu, mutta tää oli yhden niinku, ruudun liian pieni tila. Mut joskus mä tuun vielä käyttää sitä. Vessas tuli ihan söpö. Mä tein tonne tommosen suihkun, tommosen valosuihkun. Se on kiva. Ja sitten täällä on nämä mun pienet parvet. Täällä on tämmönen lukunurkkausparvi, siinä on tikapuut tonne ylös ja sitten tää on tämmönen niinku lemmenpesä meiningillä täällä. Tadaa! Mut nyt pitäis sitten laittaa niinku värit päälle ja katsoa, että tuliks tästä nyt oikeesti yhtään mitään. Mua jännittää. NYT. Nyt! Oh my god! Okei, ulkopuolelta värit mätsää ihan kivasti. Ei, onks noi nyt siniset? Ei! Nois pitänyt olla joku tummat, mut nyt ne on noi siniset. Miten osasinkin ottaa siniset kukkaset, kun tuli siniset valotkin? Nonni. Okei, mä näen tonne sisälle, mua vähän huolestuttaa. Mennäs kattoo. Ei, siellä on violetti tapetti. Ei. Voihan. Oh my god. Muistatteko te, mitä mä sanoin? Siitä tummasta neutraalista väreistä ja muutamasta väripläjäyksestä, niin mitä täällä tapahtuu? Ei, mitä? Ei, kattokaa tätä keittiötäkin. Voidaanko mä laittaa takas tää mustavalkoiseksi? Hei, ihan oikeesti. Mikä on tää vihreä matto? Ihan järkyttävä. Ja meillä on tumman sininen lavuaari. Nää siniset portaat. Nonni. Sitten täällä on niinku ihan yhtäkkiä vaan tämmöstä lämmintä ruskeeta. No onnesta sitä löytyy vähän muualtakin. Ei, mikä tää lavuaari vessassa on. Siis se on viininpunainen. Meillä on sininen matto. No sininen löytyy toikin. Toi on kyllä aika söpö. Kattokaa sitä. Kun siinä on tommonen valotikku asia seinässä. Mut ei herran jumala, tää sekameteli soppa tää talo.
Siis jollain oudolla tavalla tää on ihan hauska ja värikäs. Mut en ikinä tulis kyllä tekee tämmöstä niinku väriyhdistelmiä. Mut yllättävää, että mä oon niinku, tiettäkö, seinätapeetin ottanut tommosen violetin. Ja sit toi koiranpeti sopii siihen kanssa. Mitäs meidän tää pieni lukunurkkaus? Miten se sopiikin väreittäin? Miten? Mä oon valinnut niinku vahingossa tommosia punasävyisiä ja sit tuolla on sininen toi pikkutyyny. Ja sit toikin mätsää ja toi. This is weird. Ei, ja toi kitarajulistekin on punainen. Oi hyvänen aika. Semmosta tuli tehtyä. Hei, laita peukkuun, jos tykkäsit tästä videosta. Muista tilaa kanava ja seuraa Instagramissa tinketinke. Hei, mut me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti. Hei, puti hei!